mulla nälkää. Kuulin sun biisi, se oli ihan vitun mälsää. En tunne sua, en oo tarjoamas mun kättä. En oot muka Sigma Melbro, sä oot vitun päskää. Se on vittu jammii. Sä oot looseri. Suomen parhaat räppäjät on mä ja koira Jensari. Pöllit lainei sitä kai mun vitun dogi huuteli. Otin relevant mut mä kasan vielä vitun suureksi. Jäi. Mä voitin, sä oot niinku Pekka Haavisto. Itelläkin. Älä luule, että mikään tossa ois ollu vahinko. Ota mua sit lumia. Mä peitin rollan. Vitun nörtti. Mulla ois lasen. Vitun tyhmä otin suulle, teet sun sanat mua höltiin. Kundesta sen takia, kun Kundessa se aurinkohan helvetin hirveän näköinen. Onks äijällä paljon? Jos surullista mä en pystyis tällaisen.